Ei, vapaa, vangita voi, me kumpikin tiedämme sen. Suomen Kennedy, kaksospoikaa. Kukaan ei pysty vangitsemaan häntä. Henkisesti. Totta kai poliisi voi viedä minut vaikka tiedävä koskin selkäni takana. Ihmiset täällä valitelleet, että Suomen Kennedy yötä myöten jauhaa kovalla äänellään. Pitää hereillä koko Hakunilan läänin. Kuulevat yölläkin Kennedyn huutavan täällä videoita teille. Joo. Lähden siitä, jos ihminen vain pystyy, hänen pitää puhua selvästi, ei syödä sanojaan siellä lopusta. Puhua selkokielellä, että jokainen tavis. Ai, mutta tehän olette kaikki taviksia. Siis, että kaikki te ymmärrätte, mitä puhutaan. Sen takia minä yleensä puhun kirjakieltä. Minä luotan siihen, että te olette aapisenne lukenut ensimmäisellä luokalla. Näin. Jotenka en tässä ala vääntelemään mitään poliittisia jargoneita, enkä jarvoja, en mitään. Eli tästä vaan normaalisti, siis normaalistihan minä en puhu näin tyylikkäästi. Ei kaukana se minusta. Minähän yritän olla kaupoissa ynnä muualla ihmisten parissa samanlainen typerä tavis kuin minut ympäröivät ihmisetkin. En halua herättää pojissa ärtymystä, tytöissä uivat liiveihin kauppakeskuksissa. Tahdon olla normityperys. Ja fiksu osaa näytellä typerystä. Typerys ei osaa ikipäivänä näytellä Suomen Kennedyn laista fiksua kaveria. Tämähän on se vanha totuus. Joo. No, tässä nyt tuli jotain sanottua. Mutta sen sanon nyt tässä ehkä näihin Anita-nimisiin tyttöihin liittyen. Anita otti äsken yhteyttä, tämä Anita Kakkonen. Minä en tiedä, hän kysyi se normaali kysymys, mikä tytöt yleensä te kysytte, mitä duunailette just nyt, tai oot duunaillut. Ettekö te mitään muuta keksi, hei? Mut okei. Saatte anteeksi ton typeryytenne. Tehän olette tyttöjä. Pojilta vois muuta odottaakaan kuin sitä samaa, mitä he nyt jauhavat syntymästään asti, kun tulevat sieltä luojansa haarojen välistä pilaamaan tän koko läänin. Siis tarkoitan tämän maapallon. Siis ilman, siis minähän olen poikkeus, kun minä sieltä äitini haaroista tulin, niin minähän olin taivaan lahja kaikille maailman tytöille, jotka nyt tuntevat minut nimenomaan somen kautta. Se on tämä kimiräikkösmania siellä Kiinassa. Niin, sehän nyt oli ihan pientä, jos Suomen Kennedy, vaalea, komea, hurmuri, sanataiteen kirjoittamisen lampen, tulisi käymään siellä teidän tyttöjen luona, Kiina, hei, China, niin se maa räjähtäisi. Sitä enää Kiinaa olisikaan sen jälkeen, kun Suomen Kennedy on käynyt siellä tuhoamassa joka tytön nupin. Mutta ei kai se minun vikani ole, eihän. Ei se voi.